Tervehdys. Tultiin ison veden rannalle. Olikohan se Königshaven tämän paikan nimi. Mutta siis, ettei et ihan lomailuksi mene, niin katsotaan mitä täältä tontilta löytyy. Tuolla on kivirivi. Se on tuolta varhaiskivikaudelta. Käydään siellä ensin. No niin, teleportattiin tänne. Eli täällä on niinku 10 000 vuotta sitten asusteltu. Täällä nämä kivet, jotka on aseteltu pystyyn, on noin 10 000 vuotta sitten tänne aseteltu. Täällä on tuommoista kummallista liuskekiveä, joka menee ihan pieneksi liuskeeksi. Me voi jossain välissä näyttää. Ja ne ihmiset, ketkä on näitä asetellut, niin on asustellut tuolla kallionkolojen suojassa silloin jo. Mutta siirrytään takaisin aloituspaikkaan. Tehtiin välipysäys tässä. Siinä on ihan selkeästi aseteltu kivet. Hauskaus tietää, että kukahan tuollakin kivikasa-ala lepäili. Ei ole noita muinaisnorjalaisia raapustuksia tuossa kivessä tallella. Ja näitä on täällä useampikin. Jatketaan matka. No niin, ja sitten lähtöpisteet, kun laskeuvut tän alas, niin tullaan aikakaudelle, joka on myöhäinen kivikausi, aikainen rautakausi. Ihan pikkusen kävin vakoilemassa ja olin huomaavina tässä semmosia kivisiä ympyröitä. Mutta eipä nyt tarvitse sattu silmää yhtään. Niitä oli tässä nimittäin useampi. No höh. Tästä lähtee yksi. Täällä maassa on tämmösiä kiviympyröitä. Hirmu vaikea hahmottaa tälleen kameran kautta varmaan, mutta täällä on näitä tämmösiä pylpyröitä. Ilmeisesti vanhoja asumusten jäänteitä. Ja sitten taas tuolla on suojeltuja muistomerkkejä, monumentteja, sanotaan tuossa opastustaulussa. Eli todennäköisesti vanhoja hautakumpuja. Ei voi kukaan tietää kuinka vanhoja. Mutta ihan selvästihän ne on ihmiskäden tekoisia. En näitä tuommoisia luonteja tämmöisiä tasamaa pysty luomaan. Ja tuosta kun mie näytät, minkälaista tää kivimateriaali on täällä. Tää liuskostuu ihan totaalisen ohkaiseksi siivuiksi. Tää on ehkä millin verran tuo yksi siivu, kun siitä lähtee aina irti. Pannaan pauselle ja etsitään seuraavaksi jotakin uutta. No niin. Eli ollaan tultu lähtöpaikasta tuolta taaperrettu sadan simpukan kuoren yli paikkaan, jossa kerrotaan ihmeellistä asioita, että voidaan tehdä monta huonetta yhteen taloon. Sieltä on nyt löytynyt kaiken näköistä jänne. Ja ne pitäisi olla sitten tässä kennekkeen päällä. Eli tuommoisia maahan kaivettuja turvekattoisia taloja, jotka ovat olleet suunnilleen näillä main. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi. Näitä vaikka kuinka monta.
Tuolla on yksi iso. Ja tässä on yksi melkein ehjä. Tuolla on sitten seuraava. Porot on tykännyt olla täällä heinikossa. Siinä on ihan selvästi latomalla tehty joku juttu. Onko siellä peräti ikkunaa tuolla? Katsotaan mitä on toisella puolella. Kyllä siellä näyttäisi jonkunnäköistä luukkua olla. Kyllä. On siellä vähän niinku tuommoista vanhempaa puutavaraakin jäänyt. No on muuten jonkun laivan. Laivan jäänteet. Tässäkin on muuten tällainen neliskulmainen rakennus. Joo. Hän on vähän haaksirikkoutunut tämä laiva. Ottaen huomioon, että meri on nyt tuolla aika lailla alempana. Mutta itse asiassa ei ole mitenkään järkyttävän vanhasta laivasta kyse, koska siellä on tuota rivikierretappeja. Tai en tiedä kuinka taitavia laivanrakentajia ne norjalaiset sitten loppujen lopuksi oli. Osasko ne tehdä kierteitä jo viikinkin aikana. Ei tää hirveen vanha kuitenkaan, mutta ei kyllä mikään ihan uuskaa tapaus. On aaluttunut vähän levää tänne rantaan. Mutta jännästi tääkin, kyllä tästä useampi metri puolitoista tuonne mereen. Että on tässä joskus vähän aaltoakin ollut. Katsotaan vielä mitä tuosta löytyy. On rauta antanut vähän periksi. Tuolla on itse asiassa vielä lisää noita laivan jäänteitä. Teidänpä käydä siellä, mutta mennään pauselle. Nokas. Täältähän löytyi kaivo. Onneksi en kävellyt siihen. Ja jatkuu. No niin. Löytyi vielä tämmönen kalliohalkeama, jossa on ladottu tuommoinen kivimuuri ja sitten sinne on tippunut vähän lautasälää, ilmeisesti kattotarpeita. Tämähän on ihan selvästi kattotuolia, mikä tässä on. Ei ole tuohon runkorakenteeseen hirveästi käytetty noita nauloja, vaan nämä on tehty tuolle läpitapille. Taikka sitten se on kierrätetty muutamaan kertaan. Tuolla on lisää noita käikäleitä. Katsotaan, löytyykö täältä samalla vaivalla vielä jotakin muuta. Ku
kuoppia on kyllä paljon. Tässäkin on ihan selkeästi ollut rakennus. Yksi huone, toinen huone, kolmas huone. Sitten tässä on ehkä vielä neljäs. Tuossa mahdollinen sisäänkäynti. Matala portti olla. Tässä on semmoinen jännä juttu, kun meri on ollut nykyisestä 15-20 metriä korkeammalla, niin tämä kenneke, niin täällä on kaiken näköisiä meren eläviä. Siinä on heti esimerkiksi tuommoinen simpukan kuori tai joku vastaan. Siellä on poronluun palanen. Sieltä porolta lähtenyt nahkat irti. Tuossakin on tuommoinen. Me katsoin, että tuo yksi sankari tuolla kattelee meitä siihen malliin, että nämä on vähän niin kuin hänen maita, että jos sitten kohta lähde, niin tulee näytön sarveet. Minun on tuijotuskisat menossa. Mutta tällainen muinaispaikka löytyy. Ihan vaan kun lähdettiin käymään Norjassa. Kannattaa seikkailla. Pistäkääs kanavaa seurantaa, jos nämä kiinnostaa. Hei!